Lähtö hyväksytään yksi Salli Sorjonen laukalla liikelle, samoin laukkaa 4 Varjo Vain, kärkeen 2 Inton Rilla, laukalla myös 12 Viipuriina ja 2 Inton Rilla niin johtaa, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Johtavan kantaan on etenemässä 6 Tähti Ari. Hylätään 4 Varjo Vain, Harri Koivunen, pitkä laukka. Hylätty numero 4. Sen takana 8 Vera J. Ja ensimmäistä kertaa karrutaan takasuorelle, harvassa jonossa mennään. 7 Epione on 4. 5. 9 Kala Kalle. Sitten sen tuntuman on etenemässä toista rataa pitkin, 10 Viree tuli. Avauspuolikassa 35,0. 1,5 kierrostaan matkaa maaliin. Viree tulin takana takajoukoissa 11 Puksin poika, näiden sisäpuolella laukalla Jomin Potto. Sen rinnalla 5 Rannan Nokiotta. Hylätään 3 Jomin Pot, Marko Myllymäki pitkä laukka, hylätty numero 3. Ja 1 Salli Sorjonen puolestaan tämän tuntumassa. 1300 metriä matkaa maaliin ja 2 Inton Rilla jatkaa kärkipaikalla. Kun kaarrutaan etusuoralle, 6 Tähti Ari seuraa johtavaa, 8 Vera J on 3. sisällä. 7 Epione on tästä 10 metrin päässä. Sitten hieman enemmän rakoa toista rataa pitkin, 10 Viree tuli. Kärjelle 1000 metriä, 32,5. 30 toinen puolikas, eli vauhti selkeästi kiristyi. Viree tulin sisäpuolella 9 Kala Kalle ja viimeinen kerros käynnistyy. Näistä puolestaan parikymmentä metriä 1 Salli Sorjonen, 5 Rannan Nokiotta, laukka numero 11 Puksin poika. 900 metriä matkaa maaliin ja 2 Inton Rilla jatkaa kärkipaikalla, 6 Tähti Ari seuraa, 8 Vera J on kääntänyt toiselle radalle, toisen ulos 6 Epione, runsaat 10 metriä rakoa, 9 Kala Kalle, 10 Viree tuli. Viimeistä kertaa mennään takasuoralle ja koko matkan on tahtipuikkoa hellottanut kärjessä 2 Inton Rilla. 6 Tähti Ari on peesannut sen takana alun 3. sisällä, jos 8 Vera J on edennyt johtavan rinnalle ja 7 Epione on toisessa ulkona ja kärkinelikolla on 10 metrin kaula muihin. 3 ja 3 mennään 3. puolikassa. 10 Viree tuli lähtee tavoittelemaan kärkinelikkoa, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy, kun 8 Vera J antaa prässiä numerolle 2 Inton Rilla. 8 Vera J saman tien kärkeen, kun on 400 metriä matkaa maaliin. 7 Epione etenee myös hyvin toista rataa pitkin, mutta on menettänyt hieman otetta numeron 8 Vera J, joka menee vauhdilla kärjessä. 7 Epione on kakkosena 10 metrin päässä, 6 Tähti Ari on kolmantena, 2 Intorilla väsyy, sen taakse jää 10 Viree tuli. Näin 1 Salli Sorjonen paikkaa hyvin laukkaansa, on edennyt jo 4. ja kun kaadutaan loppusuoralle 8, Vera J johtaa edelleen 10 metrillä numero 7 Epione, jonka rinnalle 6 Tähti Ari ja 1 Salli Sorjonen on 4. 50 metriä matkaa maaliin ja 8 Vera J pitää tilannetta hallinnassa, etumatkaa muihin on 5 metriä, kakkosesta on sitten taistoa, kakkoseksi 7 Epione, 3 6 Tähti Ari, nykyinen on 8 Vera J. Toisessa lähdössä viimeinen puolikas aika on 32.5, sista femrometer 32,5. Ja nyt on 10 minuuttia kolmannen lähdön esittelyyn, 10 minuuttia till defilering lopp 3. Lähdön 2 voittajaksi vahvistetaan 8 Vera J, Antti Teevainen, kilometriaika 31,9. Ja tässä etusuoralla ja voittajaesittelyssä maalipaalun kohdalla 8 Vera J ja Antti Teevainen. Timo Tominen valmentaa, Anssi ja Pia Parikka Heinolasta omistaa ja Anu Julmala Jäntti on kasvattanut tamman. Voittotulos 31,9 on Vera J:n uusi ennätys. Oikein lämpimät onnittelut Vera J:lle tässä myöskin 6.
myös uran avausvoitto.